Ja vain tästä lähtee GoGolf-video. Ihana sunnuntaipäivä Vuosaaressa, Vuosaaren huippukuntoisella kentällä. Vähän märkä eilisen sateen jälkeen. Nyt ollaan kohden talveen menossa ja mulla on kädessä tässä lyöntimatto. Ja tää Vuosaari tulee olemaan Suomessa ensimmäinen kenttä, jossa talvikauden aikana huomisesta maanantaisi eteenpäin käytetään väylällä. Väylällä tunne pakollinenkin käyttää, pakko käyttää mattoa, joka on sitä varten suunniteltu. Tän Englannista tuotu näitä on kentällä, näin maksa mitään, eli pelaajat saa näitä mukaansa. Saa näiden yleistyyköistä muualla, mutta Vuosaari tän aloittaa tän kokeilun aikana. Tuomaksen ja Lauri tätä kokeiltu tässä 9 reijän ajan ja nyt pieni näyte siitä, mistä on kysymys. Eli tämä matto asetetaan, matto kulkee kentällä mukana ja se asetetaan siihen pallon alle, tai pallon alle, ja nyt mä lyön oikeastaan tässä sitten kaksi lyöntiä. Tänään kun me tehdään sunnuntaina, täällä saa vielä pelata, siis saa pelata normaalisti, mutta huomenna eteenpäin talvikuukausien ajan käytetään mattoa väylällä, ei raffeissa eikä karheikoissa, ei myöskään bunkkereissa. Ja nyt on aika herkullinen paikka, on aika hyvä näkymäkin. Tää Vuosaaren kenttään on ollut 20 kuukautta peräkkäin auki tai 20-20 kuukauden aikana ollut. Ja hienoista, tää on demonstroitu tilanne, mä oon nyt tässä kikusta ja 54 asteinen vetsi kädessä. Ja ensin sitten otan normilyönnin tästä makosasti. Tää on tietysti sitä aitoa juttua ja pieni file tästäkin ehkä lähtee. Katsotaan miten käy. Ja oli aika herkät kädet. Herkät kädet, sinne se menee. Ei mennyt reikää. Tuo jälki mikä tuosta jää. Nyt täällä on ollut märkää ja nyt tavallaan kuvitellaan talvitilannetta, niin tilanne on sellainen, että sitten iskee pakkanen päälle. Ja jos ei jälkeä varsinkaan korjata, niin siitähän jää aikamoinen ongelma. Ja tämän johdosta sitten nimenomaan kenttähoitajat täällä ehdotti alun perin, että miten jos käytettäisiin mattoja. Ja nyt sitten tämä sama suoritus tästä maton päältä. Pallo on huomattavan paljon ylempänä, se on toki fakta. Tämä on yhdessä tässä todettiin, että oletettavasti tämä on useimmille pelaajille helpompi. Helpompi, hyvä pelaaja voi vähän vieroksua, mutta tämä käyttäytyy aika loogisesti. Tämä matto pysyy paikallaan. Vähän raavittu, mutta sinne meni. Eli summa summarum, Vuosaari aloittaa huomenna 23. päivä 11. tämän kokeilu. Salogolfissa on suunnitelmat aika pitkällä. Saa nähdä, tulee tästä uusi normi. Mä suhtaudutaan ainakin hyvin positiivisesti ja kaikkien kaiken taustalla on siis se, että kenttä pysyisi talvellakin kunnossa.